Kaikkien aikojen suurin lottovoitto. Se on 15,8 miljoonaa euroa ja se osui vuonna 2022 Siilinjärven kuntaan, jonka nimi ei muuten viittaa eläimeen. Siilinjärven kunnan eteläosassa Rissalassa sijaitsee Kuopion lentoasema. Maakunnan keskuksessa Kuopiossa ei jäädä kauas suurimman potin kilpailussa. Toinen sija tällä listalla irtoaa nimittäin 15,7 miljoonan euron päävoitolla. Muolimman navalla eli Kuopion torilla on riittänyt juteltavaa myös siitä, että kaupunkiin on mennyt eniten voittoja Pohjois-Savossa. Loton päävoittojen yhteenlasketussa euromäärässä maakuntien asukaslukuihin suhteutettuna Pohjois-Savo on kunnioitettavalla viidennellä sijalla.